Se voi ajatella silleen, että jos sulla on aina monta tavallaan kilpailevaa mielentilaa, että onko se vitumainen stressi ja ahdistus ja pakokauhu ja karkuun juokseminen vai onko sulla, mut se tavallaan overraidaa menee sen yli, että sä olisit leikkisessä olotilassa. Sä pystyt laittamaan itse kumpaan tahansa moodiin, mutta että sen pakenemisen ja stressiolotilan pitää aina over tai silleen käydä sen yli sen leikkimoodin, koska muuten se... Koska niin kuin... sä oot aikuinen vai? Ei vaan niin kuin evoluutio. Miksi sen pitää käydä sen? Miksi sen pitää Koska ihan vaan evolutiivisesti miettii, että jos sä oot silleen niin kuin stressaavassa tilanteessa, missä joku niin kuin saalistaja jahtaa sua ja yhtäkkiä sä rupeatkin uteliaaksi ja leikkiseksi, ja tiedätkö silleen, kun katsoo krokotiili tälleen, näytyykö sinne, tiedätkö, niin kuin... Se on eri asia. Siis, ei, joo, se on nimenomaan leikkisyys sitä, mitä mä tarkoitan silleen, että sä otat sen, meet siihen mielen tilaan. Ei se ole leikkisää, krokotiili. Onhan se. Sä hävität sun pelon. Miksi sä kutsuisit sitä? Jos sä sen sijaan, että sä pelkäät jotain niin obvious vaaraa. Idiotimaisuudeksi? Joo, sitäkin se on. Mutta idiotimaisuutta se on siinä mielessä, että sä oot valinnut väärän sun systeemiin suhtautua. Tämä on vaarallinen ajattelutapa. Koska se, nyt sä sanot, että meillä on niinku, että leikkisyys on idiotismin kanssa. Sä näet ne niinku liian samanlaisina asioina. Mä en selitä itseäni hyvin. Mä tarkoitan sitä, että sulla on tavallaan niin kuin erilaisia tunnereaktioita ja mielialoja, jotka esiintyy totta kai myös fyysisenä niin kuin reaktiona, että sä tulee adrenaliinia tai niin kuin posket punottaa tai sit niin kuin sä kiihotut tai sä suutut tai mitä vaan. Niin kuin, niin se, nämä on tavallaan erillisiä systeemejä, mitkä sulla on kaikki kehittyneet ja sun aivot valkkaa sopivimman kuhunkin tilanteeseen. Ne hormonit lähtee liikkumaan, sun koko keho vaikka valmistautuu, että se pakenemaan, sen takia paskoja kusee housuun perätessään. Ei tarvitse, että juoksisi nopeammin vai miksi? Periaatteessa tämä tapahtuu kaikille eläimille, koska se ei ole millään tavalla relevanttia enää, koska sun pitää nyt päästä karkuun tai sä kuolet. Paljon sua kuset ja paskat siinä vaiheessa. Niin kuin... Siis kun tämä on ihan eivi, kun mä myöhemmin puhun niin evolutiivisesti hyvin pätevistä argumenteista. Onko sun haju? No pun intended. Onko sun haju mistä evolutiivisesta syystä, että minkä takia, kun sä pelottaa, niin sä kuset ja paskat housu? Niin kuin juuri mä yritin selittää sitä tavallaan. Mä en saanut silti kiinni siitä, että minkä takia, jos sä pelottaa, minkä takia. Se on reaktio. Että sun... Mä ymmärrän sen karkuun juoksemisen. Sitä ei tarvitse avata mulle. Mutta tätä, että kun se paskat housuun, niin sun elimistö ei voi olla esimerkiksi levossa ja korjata itseään sekä olla aktiivisena ja toimia samaan aikaan. Elikkä silloin, kun sä kohtaat pelottavan tilanteen, kun sä menet paniikkiin, kun sä juokset, niin sulla tapahtuu kaiken näköisiä reaktioita sun silleen kehossa, sun muista parasympaattinen ja sympaattinen hermosto, mitkä ohjaa kaikkia sun niinku, sisäelinten toimintaa ja kaikkea, mitä sä et niinku tietoisesti itsestäsi tajua. Niin sieltä kytkeytyy, mä en muista kun me pääsen menemään, mutta toinen päälle toisessa tilanteessa ja toinen päälle siinä tilanteessa, kun sä voit olla levollinen ja rauhassa. Ja se on krooninen stressi, on se, kun sä et enää koskaan pääse siihen lepotilaan, missä voit itse oikeasti korjaa itseäsi sun keho. Sä oot jäänyt niin kuin jumiin siihen silleen, niin kuin, sä, ja siltähän se tuntuu vähän, että se niin eksistentiaaliahdistus se tuntuu samalta kuin sellaiset peura-aajavaloissa, kun tavallaan universum se on väistämätöntä. Paska hausu! Mä tarkoitan, että universumi ei kiinnosta, mitä sä ajattelet, että kaikki mitä tapahtuu, ja sä kuolet, tai sä ollaan sairastut, ja kaikki, tiedät sä, everything... Ja sit sä paskat housuun. Joo. Mutta se on...
No come on, jos mietin, niin kyllä sieltä lähtee 2 kiloa painoa ja teet se... Se ei voi olla se syy, se ei voi olla. Ei tämmöisiin asioihin ole koskaan... Joku mitään, paljon fiksumpi pystyisi kertomaan meille sen. Mitään yksiselittäistä tuommoista syytä ei ole, mutta kyllä se on kehon... Pakko siihen olla joku. Joku fiksumpi osaisi sen kertoa meille, minkä takia se tapahtuu. Se joku osaisi sanoa silleen, se on vaan, koska sua jännittää, niin sun ja se ei ole se käyttäytyy. Se on vaan... Toinen se silleen niinku... Tämä osa aivoista, mikä käsittelee sun pelkoa ja käsittelee sun sulkeliasta, ja kun ne on yhdessä. Tiedätkö, joku fiksumpi osaisi kertoa meille suoraan. Osa, vai, osa, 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 osa